Tero Toivonen ja vuodesta 2017 asti Finlamexin toimitusjohtajana. Finlamex on suomalainen turvalasivalmistaja, joka valmistaa pääsääntöisesti pussien tuulilaseja, asuntoautojen tuulilaseja sekä erilaisia laseja työkoneisiin. Tällä hetkellä meillä on menossa 3 vuoden laajennusohjelma, johon tämä Glastonin uusi ScreenMax-uunikin liittyy. Finlamexin menestys perustuu vuosikymmenten kokemukseen lasialasta ja jatkuvaan innovointiin. Glastonin sarjaunilla olemme pystyneet tuottamaan erittäin monimutkaisiakin tuotteita maailman markkinoille ja tämä on tuonut meille merkittävää kilpailuetua. Tärkein yksittäinen näkökohta Glastonin kanssa toimiessa on ollut luottamus. Tämä on näkynyt erinäköisissä projekteissa nopeina toimituksina ja nopeina vasteaikoina. Valinta kohdistui heihin korkean teknologisen osaamisen sekä kotimaisuuden vuoksi. Glaston on mahdollistanut menestyksemme erittäin kilpailulla markkinoilla viimeisen 20 vuoden aikana ja siihen emme voi olla muuta kuin erittäin tyytyväisiä. Suosittelisin yhteistyötä Glastonin kanssa kaikille, jotka haluavat toimia markkinoilla vakuuttavasti ja ammattitaitoisesti.